Tervetuloa. Tänään on perjantai. Onko kiva päivä, Selin? Joo, onpas kiva päivä. Ihan aurinkoinen. Onpas kiva päivä, joo. Olitko töissä? No ei, en. Ei mulla ollut töitä tänään. Okay. On vapaa päivä. Joo. Vapaa päivä tänään. Sä oot onnekas, Laki. Joo, mä teen etätöitä. Joo. Ahaa, okei, etätöitä. Joo, tietokoneella. Joo. Kyllä. Joo. Entä Nur? Onko perjantai ihana päivä? On. Nur? On. Joo. Olitko töissä? Joo, mutta viikonloppua nyt. Ei ole perjantai. Ei. Okei. Okay. Ei tänään. Joo. Huomenna. Joo. Mene töihin. Niinkö? Joo, kyllä joo. Okei, joo. Sä teet töitä viikonloppuna, joo. No niin, hyvä. Tai ei ole hyvä, en tiedä, joo. Entä Norbeck, kuuletko? Hei. Anteeksi. Hei. Joo, moi. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä, entä sinulle? Hyvä, kiitos. Joo. Olitko töissä tänään? Töissä? Mä olin kotona. Kotona, joo. Okei. Okay. Entä huomenna? Menetkö sä töihin? Huomenna, joo, kyllä. No niin, okei. Okay. Eli ei perjantaina, mutta viikonloppuna joo. Töitä. Joo, kyllä. Hyvä. Entä Kiran? Kuuletko mua? Hei. Moi. Joo, mitä kuuluu? Ja hyvä, kiitos. Mitä sinulle? Ihan hyvä, kiitos. Olitko sä töissä tänään? Ei, minä olen kotona. Sä oot kotona? Okei. Okay. Joo. Mä olin töissä kyllä, ja nyt olen töissä. Okay. Joo, mutta ei viikonloppuna, ei. Okay. Ei huomenna, ei ylihuomenna, kiitos. Joo. Tämä maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai riittää. Joo, se riittää kyllä. Okei. Tämän viikon teema on vapaapäivä ja harrastukset. Joo. Ja aiheena on tänään mitä tapahtuu, missä tapahtuu ja milloin tapahtuu. Ymmärrättekö nämä kaikki? Mitä, missä, milloin? Do you understand? Yes. Ymmärrän. Yes. Joo. Joo. Mitä, missä, milloin? Nur, onko ok? Joo. Okei. No niin, katsotaan nyt yhdessä. Mitä, missä ja milloin? Katsotaan. Joo. Okei. Tämä kuva. Ja kello. Ja tämä teksti. Mitä? Mitä tapahtuu? Guess, arvaa. Mitä? Kiran, onko idea? Mä katson vähän. Ei. Joo. Mikä voi olla? Ja tämä sana on tärkeä. This word is important. Esimerkiksi. Ja tämä. Onko elokuva? On. Kyllä. Joo. On. Joo. Elokuva. Eli elokuva. Mikä sen nimi on, Kiran? Elämän kuoleman jälkeen.
Joo, elämä kuoleman jälkeen. Ymmärrätkö tämän? Elämä kuoleman jälkeen. Mm. Joo. Joo. Eli life after death. Yes. Joo, kyllä. Kyllä. Mikä paikka? Okei. Okay. Eli missä elokuva on tai leffa? Elokuva tai leffa. Missä? Teatterissa. Joo, kyllä. Se on elokuva, teatteri tai kaksi vaihtoehtoa. Joo. Elokuva, mä kirjoitan. Elokuva, teatteri tai Selin? Onko idea? En tiedä tuollainen nimi. Puhekieltä. Joo, elokuva. Selin, elokuva, että mikä olisi puhekielinen sana? Voiko se olla leffa? Leffa, teatteri, kyllä. Joo. Leffa, teatteri, leffa. Joo. Okei, okay, eli tämä paikka. Missä? Jos sana on tämä, missä? Elokuvateatterissa. Kyllä, joo. Missä? Elokuvateatterissa tai leffateatterissa. Joo. No, entä milloin, Nur? Kiitos, Selin. Nur, milloin? Se perjantai. Joo, kello, se oli kello, perjantaina. Joo. Monesko päivä? 10:30 kello jo 6:30. Joo, voisitko toistaa tämä? 20. Joo, hyvä. Hyvä, kyllä. 20. Joo. Maaliskuuta. Joo. Kello 6:30. Joo, hyvä. Ja sitten sunnuntaina ja perjantaina. Ja tämä oli, ei nyt. Joo, ei huomenna. Se oli maaliskuussa, kyllä. Entä tämä? Mitä se tarkoittaa? K7. Onko idea nyt, Tiran, Norbeck? Ikäraja. Hyvä. Joo, ikä, age. Oh. Joo, ikäraja. Eli jos mulla on lapsi, yes, joka on 5 vuotta vanha, saako ei tulla katsomaan leffaa? Joo. Ei saa. Joo, koska tämä ikäraja, kyllä. Joo, 7, 8, 9, ok. Ja kyllä, kyllä. No mitä se lippu maksaa? 10. Joo, joo. Se maksaa 10 euroa tai 10 puhekielinen sana puhekieltä. Joo, 10. Mä kirjoitan 10. 10 tai 10. Joo, 10. Se maksaa 10. Onko kallis, Nur? Onko kallis lippu? Ei, koska ei. Mä ostan 15 euroa. Okei, okei, joo. Mitä se, kuinka kauan tämä elokuva, tämä leffa kestää? Kuinka kauan se kestää? 1 tunti 21 minuuttia. Joo, 1 tunnin, hyvä. Kiitos, Kiran, joo. Se kestää leffa. Oho, mihin mä kirjoitan? Leffa kestää 1 tunnin. Joo. 1 tunnin 21 minuuttia. Kyllä. 21 minuuttia. Joo. 1 tunti 21 minuuttia. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Ja
Eli mitä elokuva tai leffa, joo, missä elokuvateatterissa tai leffateatterissa ja milloin se oli. Joo, ei nyt, ei huomenna, oli maaliskuussa, kyllä. Okei, Kiran, käytkö sä leffassa? En. Okei, joo, mä en. Oho. Mitä? En? En mene koskaan leffassa. Joo, mä en käy. En käy koskaan. En käy. Okei. Okay. Leffateatteriin. Missä? Leffateatteriin tai elokuvateatteriin. Missä? Elokuvateatterissa. Joo. Joo. En käy koskaan leffassa. Leffassa. Joo. Käydä. Käydä. Joo. In English, to visit, to go to. Joo, käydä. Eli plus aina missä. Käydä plus missä. Missä? Kaupassa. Missä? Kirjastossa. Missä? Leffassa. Joo. Mä käyn leffassa tai mä en käy leffassa. Mistä sä oot kotoisin kerran? Mistä? Intiasta. Joo. Kun sä asuit Intiassa, kävitkö leffassa? On, joo. Joo. Puhu. Kun mä... Kun minä asuin Intiassa, joo. Ja joo. Minä käyn teatterissa usein. Joo, mä kävin. Kävin, joo. Kävin, joo, leffassa. Usein. Yes. Joo. Miksi täällä Suomessa sä et käy leffassa? Onko suomen kieli vaikea? Vai? Yes. Yes. Suomenkin okay. Ongelma. Joo, joo. Okei. Okay. Eli sä et ymmärrä ehkä. Kyllä minä ymmärrän vähän, mutta ei okay. Paljon. Joo, joo. Kyllä. Kyllä. Eli nyt mä käyn, mä kirjoitan, nyt mä käyn, tai yleensä, usein, joo, mä käyn, tai mä en käy, kyllä, missä, leffassa, joo. Mutta kun sä asuit Intiassa, joo, sä kävit, mä kävin, joo, before, ennen. Mä kävin yes. Leffassa, tai mä en käy nyt leffassa, joo, ennen, before, joo, okei? Okay? Yes. Yes, okei, okay, kyllä, hyvä. No entä kiitos, kiitos sulle, entä Nurbek, käytkö sä leffassa? Yeah, I don't understand this word as leffassa. Leffa. Leffa. Elokuva, movie. Elokuva, movie. Cinema. Oh, cinema. Ah, okay, okay, okay. Joo. Joo, mä käyn leffassa joskus illalla kello. Joo. Illalla kello 9 kansan minun tyttöystävän kanssa. Tyttöystävän kanssa, joo. Joo. Joka viikon loppuna. Joo, kello 9. Onko tämä 21 illalla? Joo. 9:00. Okei, okay, no illalla, joo, se on sama. Kello 9, joo, tai tämä, 21, joo, sama aika. Joo, sama aika. 9:21, joo, joo, okei. Okay.
Hyvä. Mistä sä oot kotoisin, Norbeck? Mä olen kotoisin Uzbekistanista, mutta mä asun nyt Petroskoissa. Petroskoissa sä asut. Okei. Okay. Venäjällä. Niinkö? Venäjällä, joo joo. Okay. Venäjällä. Joo joo. Mä olen kansalainen, Venäjän kansalainen. Okei, okay, okei. Okay. Eli sä et ole Suomessa. Joo. Karelian kansalainen. Joo, Petroskoissa, kyllä. Eli sä et ole Suomessa nyt. Venäjällä. Joo, okei. Okay. Siksi, that's why, siksi sä käyt leffassa. Usein. Joo. Aha. Joo, koska Venäjällä sä ymmärrät jo mitä ne puhuu ja koska ne puhuu venäjää. Kyllä. Okei. Kiitos sulle. Ja mä kysyn. Kiitos. Mä kysyn, missä on, onko Nur täällä? Ei. On. Nur? Joo. Mä kysyn sulta. Käytkö sä leffassa? Joo, mä käyn. Joo, kuinka usein sä käyt? Harvoin. Harvoin, okei. Okay. Ymmärrätkö ihan kaiken? Joo. Okei, tosi hyvä. Mistä sä oot kotoisin? Eritreasta. Sori? Eritreasta. Missä se on? Afrikassa, okei. Okay. Kun sä asuit siellä... Kävitkö sä leffassa? En mä käy. Okei. Okay. En käynyt. En käynyt, joo. Joo, kun asuin siellä vanhassa kotimaassa. Joo, en käynyt, mutta nyt. Joo, nyt sä käyt kyllä. Okei, okay. Hyvä. Kiitos, Nur. Joo, nyt katsotaan lisää. Joo. Eli nyt sinä tiedät kyllä kerran, mitä tapahtuu. Mitä? Tämä oli leffa. Joo, leffa, elokuva. Joo, mikä elokuva. Sen nimi on? Aika, jonka sain. Joo, suomalainen elokuva myös. Aika, jonka sain. How to translate the time, what I got. Sorry. Something like that. Mitä? Sorry, what mean? I try to translate. Yeah. Sorry, aika, the time. Yes. Yeah. I don't understand. I questioned you. Joo. Ei, mä kysyn, että mikä on elokuvan nimi? Mikä on leffan nimi? Joo. Kyllä. Joo. Ja tämä ensi ilta kerran. Mitä tämä tarkoittaa ensi ilta? Oh. Ensi ilta. Next evening. Onko vanha? Ei. Onko vanha elokuva vai uusi? Että ensi, eli sä katsot, kuuletko mua, sä katsot elokuva ensimmäisen kerran. Joo. Se nyt se on leffa teatterissa. Ensimmäisen kerran. The first time. Like first evening. Joo. Kyllä. Ensi ilta. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Missä? Missä se on? Missä se on? Missä? Altin sali. Joo, okei. Okay. Joo, tämä on sali, mutta mikä kaupunki?
ensi ilta. Ikallinen. Joo, joo, tämä. Tämä. Joo, tämä on katu, street, heina, salmelaisen katu 20. Joo, ja tämä. Ikallinen, kyllä. Siellä se on. Joo, leffateatterissa kyllä. Joo, milloin? Se oli. Milloin se oli? Kiran. 13. maaliskuussa. Ja 13. 20. Joo. Kyllä. Joo. Puoli 7. Joo. 13. maaliskuuta. Joo. Vuonna 2000. Joo. 2020. Joo. Joo. Puoli 7. 20. Kyllä. Joo, kello 6:30. Joo. Yksi vuosi sitten. One year ago. Joo. Se oli yksi vuosi sitten. Joo. Yksi vuosi, ei vuotta. Joo. Joo. Se oli yksi vuosi sitten. Joo. Tai esimerkiksi päivä. Yksi päivä sitten. Joo. Tai viikko. Yksi viikko sitten. Joo. Hyvä. Okei. No nyt, Nurbek. Kiitos Kiran tosi paljon. Nurbek. Joo. Ymmärrätkö nyt, mitä tarkoittaa ensi ilta? Ensi ilta. Ja next evening. Ei. Ei. Joo. Eli ensi next. Ei. Tämä leffa. Joo. Ensimmäisen kerran. Ensimmäisen. Perjantain. Joo. Joo. Aha. First time on this perjantaina. Friday. Kyllä. Perjantaina 13.3. Kello 6:30. Kyllä, kyllä. Eli ensi ilta. Joo. No next ensi evening. Joo. No. Okay. No next evening. ensi the first. Okay. Joo. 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 Kyllä. Ensi ilta. Okei. Okay. Hyvä. No niin, eli tämä oli leffa. Leffateatteri. Katsotaan sitten. Mikä oli se seuraavaksi? Mm-hmm. Mitä tapahtuu nyt, Nurbek? Mitä tapahtuu? Mitä? Lola, silun. Silun viljet. Silun viljet. Ruisrock. Joo. 2000. 2022 päivällä. Okei. Okay. Päivällä lauantaina 7 vielä vartia. Eli joo, lauantaina. Vartia yli 15. Vartia yli 7. Vartia oli 7, joo. Päivällä. Lauantaina. Lauantaina, kyllä. Kyllä. Lauantaina. Lauantaina. Joo, okei. Okay. Ruisrock. Kuka asuu Suomessa? Kuka tietää? Mikä tapahtuma? Ei leffa. Ruisrock. Ruisrock. Musiikkia. Joo, musiikkia, kyllä. Festarit. Festivaalit. Musiikkifestivaalit. Rock-festival. Kyllä, Ruisrock. Kyllä. Joo. Festivaalit tai puhekieltä festarit, joo, musiikkifestivaalit, kyllä, Ruisrock, joo, eli tämä, mitä,
Mitä festarit? Okei. Missä? Missä? Mikä paikka? Mikä paikka? Joo, joo. Lue, Nurbek. Lue. Päivällä lavassa. Lavassa. Joo. Pää lavalla. Mm-hmm. Pää lavalla. Joo, koska ulkona. Joo. Koska ulkona, joo. Joo, ei sisällä. Okei. Okay. Kyllä. Sisällä. Tämä on lava. Tämä paikka on lava. Joo. Pää lavalla. Kyllä. Okei. Okay. Mä kirjoitan. Pää lavalla. Joo, festarit ulkona. Kyllä. Ehkä se on puisto. En tiedä. Ehkä puistossa. Ja lauantaina kello 19.15. Kyllä. Vartija yli 7. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Onko okei, Norbeck? Okei. Joo. Entä siellä on veljet? Mikä? Joo. Siellä on veljet. Siellä. Mitä tarkoittaa? Siellä on veljet. Siellä on. Joo. Sukuname. First name. First name. The second. Siellä on. Bandi. You know? Seilu. Joo. I know, Bande. Bande, okei, okay. Joo. Eli jos yksi, esimerkiksi nyt tämä, jos yksi, no artisti, joo. Artisti, laulaja, okei. Okay. Mutta jos 2, 3, 4 artistia, sitten bändi, Norbeck. Joo. Mutta hän on yksi. Mutta. Sä et näe. Just you don't see. Kyllä, kyllä. Mutta tämä ei ole sen nimi. Ei. Okay. Tämä on bandin nimi. Joo, bandi. Kyllä. Kyllä. Okei, okay. Kiitos. Hyvä. Seuraava. Eli tämä on festarit. Tapahtuma, festarit, festivaalit. Joo, katsotaan lisää. Okei, nyt tämä. Mitä tapahtuu? Onko leffa? Ehkä festarit? Selin? Ei. Ei. En voi muista sen nimeä. Se on Nukke. Joo. Mutta en muista. Nukketeatteri, onko se? Joo, voi olla kyllä. Lasten näytelmä. Ei, kun se ei ole nukketeatteri. Mm. Ei. Se on ihan teatteri, Selin. Okei. Okay. Joo. Onko teatteri? Pieni hetki, mä katson. Ei, se paikka on siis kirjasto. Pääkirjasto. Joo. Okei, okay. Mutta se on näytelmä. Joo, se on niin kuin teatteri kyllä, mutta ei nukketeatteri. Tämä on vain kuva, Selin. Joo, selvä. Vain kuva, kyllä. Nyt mun lapsi tuli tänne. Hyvä. Joo, mikä kaupunki, Selin? Vaasa. Vaasa. Se on Vaasalla, tai Vaasassa. Vaasassa, kyllä. Vaasassa, pääkirjastossa. Joo. Käytkö sä teatterissa, Selin? Käytkö sä teatterissa? Mä en. Miksi? Mä en tykkää siitä ihan paljon. Okei. Okay. Mä en käy. Onko sulla lapsia? Anteeksi, Selin. Mä en kuullut. Onko lapsia? Ei, minulla ei ole lapsia. Okei, okay, joo. Mä en käy teatterissa, koska en tykkää. Joo. En tykkää siitä teatterista. Joo.
Kyllä. Entä sitten vaikka festarit? Selin? Käytkö festareilla? No, yliopistossa mä kävin festareilla, mutta nyt se on ehkä liian meluisaa minulle. Okei. Joo. Kyllä. Etkö ole nuori enää? Mä olen 32-vuotias. Olet kyllä nuori. Joo. Nuori sä oot. Se keski-ikä, niin kuin mulla esimerkiksi, noin 40. Joo. 40-60 tai 65 keski-ikäinen. Joo. Mutta sä oot nuori, kyllä. Olet nuori. Joo. Hyvä. Milloin, Selin, milloin tämä lasten näytelmä on? Milloin se on? Se on 5. helmikuuta ja tiistaina. Oli. Se oli, joo. Oli. Tiistaina 5. helmikuuta, kyllä. 6:00. Kello 6:00, joo. Kello 18:00, kyllä. Okei, eli mitä tapahtuu? Lasten näytelmä, joo, missä? Kirjastossa, pääkirjastossa, Vaasan pääkirjastossa. Ja milloin? Hyvä. Ei ole vaikea. Ei. Kiitos. Ja sitten hetkinen, seuraava olisi. Ja sori, täällä on mun lapsi, joka häiritsee. Joo. Nur. Kuuletko? Joo. No, mitä nyt? Mitä tapahtuu? Onko leffa? Onko teatteri, konsertti, festarit? Ei oo. Joo. Teatterimestarella. Joo, teatteri. Joo, teatteri. Ja sen nimi, teatterin nimi on Mesta. Mesta. Missä? Teatteri Mestalla. Mestalla. Joo, missä? Kyllä. Joo. Ja tämä kaupunki, missä? Tuusulassa. Tuusulassa, kyllä, kyllä. Okei. Käytkö sä teatterissa, Nor? Joo. Joo. Täällä Suomessa siis? Joo. Helsingissä. Okei. Kuinka usein? Yksi vai? Kerran sä kävit. Joo. Joo, yksi kerran. Kyllä, yhden joo. Kerran. Yhden kerran. No, kumpi on parempi paikka? Teatteri vai leffateatteri? Leffateatteri. Leffateatteri, okei. Sinusta, joo. Sinun mielestäsi, kyllä. Okei, eli mitä teatteri, missä Tuusulassa, joo, teatteri Mestalla, joo, milloin, Nur? Milloin se oli? Lauantaina, se oli lauantaina, 21. Joo. Marraskuuta. Hyvä. Vuonna? Vuonna 2020. Joo, eli yksi vuosi sitten. Joo, yksi vuosi sitten. Kyllä, vanha. Joo. Tämä, joo, mainos on vanha. Okei. Mitä se maksaa, Nur? Yksi lippu. 15, okei. Entä jos sulla ei ole töitä, jos sä et ole töissä, mitä 12. Se maksaa? 12. Joo, mistä tiedät? How do you know? Se on tämän tukea. Onko tämä? Joo. Lue. Nor. Työttömät. Joo, työttömät. Joo, eli esimerkiksi jos yksi työtön, jos yksi, tai
No kaikki työttömät. Joo. Tämä ei ole yksi. Okei. Ja se maksaa 12, kyllä. Koska jos ei ole töitä, ei ole rahaa. Joo. Kyllä, tai vähemmän rahaa. Joo, kyllä, kiitos. Hyvä. Tämä oli teatteri. Ja sitten seuraava, katsotaan. Jaa, tämä. Näetkö sä mitään? Nyt. Joo. Nyt. Kerran. Mitä tapahtuu? Missä ja milloin? Tämä oli isänpäivä konsertti. Kyllä. Ja... Joo. Missä? Viljami urheilukattu. Joo. Yksi. Joo. Tämä on kulttuuritalo. Sen nimi on Viljami. Eli missä? Sano, missä? Viljamissa. Joo, kulttuuritalo Viljamissa. Missä? Joo. Okei, milloin? Sunnuntaina 12. marraskuuta. Hyvä. Kello 17. 19. Joo, eli 2 tuntia. Joo, se kestää. Joo. Tämä konsertti kestää 2 tuntia. 17, eli 17 on kello 5. Joo. Ja sitten 19 on kello 7. Okei. Okay. From 5, how does it in English? From 5 till 5 to 7. 5 to 7. Okei. Okay. Thank you. 5 to 7. Suomeksi mistä mihin? Mistä? Viidestä. 7. Kyllä. Mihin 7? Nyt mulla kurkku perjantai. Olen opettanut liikaa. Odota pieni hetki. Sorry. Joo, okei. Okay. 5-7. Joo. Mistä ja mihin? 5-7. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ei ole vaikea. Käytkö sä konsertissa, Kiran? Käytkö sä konsertissa? En. Miksi? Koska minä en ymmärtä tai en... Mm-hmm. En mutta ymmärtä. Musiikkia, sä voit tanssia. Ei? Ei. Ja minä en tykkää. Okei. Joo. Puhu. Mä en käy. Minä en käy. Konsertissa. Konsertissa. Joo. Minä en tykkää. Joo. Koska mä en tykkää. Mistä? Mistä sä et tykkää? Musiikista? Vai joo. Mistä? Musiikista. Okei. Musiikista. Joo. Entä kotona, kuunteletko musiikkia? Joo, paljon. Okei, eli sä tykkäät. Joo, minä tykkään, mutta... Joo. Mutta sä et tykkää konsertista. En, joo. Joo, koska on paljon ihmisiä. Niin kuin... Joo. Okei, nyt ymmärrän kyllä, mutta musiikki on kyllä hyvä. Joo. Hyvä. Entä sitten Nurbek, käytkö konsertissa? Joo, mä käyn. Hyvä. Kuinka usein? Sori. Viikonloppuna tai kuukaudessa. Viikonloppuna? Tai kerran kuussa ehkä, tai ei. One time a month, or no? One time a month. Yeah. Joo, okei. Okay. Eli mä kerran kuussa. Joo,
Kuussa. Kerran kuussa Pietarissa. Pietarissa kaupungissa Venäjällä. Joo. Mikä on? Missä sä käyt? On se? On? Ser? Ei. Konsertissa kaupungissa. Joo. Pietarissa. Pietarissa, okei. Okay. Joo, Pietarissa. Okei. Okay. Mä käyn konserteissa Pietarissa. Pietarissa. Joo, St. Petersburg. Yes? Joo. Joo, kyllä. On tosi kaunis kaupunki, Pietari. Joo. Beautiful city. Ja. Kaunis kaupunki, kyllä. Mä käyn konserteissa Pietarissa. Joo, kerran kuussa. Kyllä. Kerran kuussa. Joskus kerran kanske three times. Okay. Depends which is house. Okay, sitten mä sanon, että pari kertaa, couple. Pari kertaa kuussa. Joo, pari kertaa kuussa. Pari, kaksi tai kolme, joo. It depends, se riippuu. Joo, pari kertaa kuussa, kyllä. Tykkäätkö sä musiikista, Norbeck? Joo, mä tykkään klassisesta musiikkia, joo. Joo, joo. Mä tykkään klassisesta musiikista. Musiikista, joo. Joo. Mikä oli se puhekielinen sana, musiikki? What is in spoken language? Musiikki. Selin, apua, kerran, nor. Norbeck, Ei. Onko se musa? Hyvä. Selin tietää kaiken. Joo. Puhekieli. Kyllä, musa. Kyllä, puhekieltä. Joo, musa. Musiikki, musa. No niin, mulla nyt kohta se ääni katoaa. Ääni, minun ääni nyt katoaa. Okei, hyvä. Ja. Klassisesta musiikista, joo. No entä sitten rockista ehkä? Ei, Norbeck. Tykkäätkö sä rockista? En tykkää rockista musiikista. Tai rockmusiikista. Rockmusiikista en. Joo, en tykkää rockmusiikista, kyllä. Vain klassista. Klassista musiikkia, joo. Tykkäät klassisesta musiikista. Pop-musiikista. Okei, joo. Pop. Okei, kuuntelet poppia myös. Yeah. Joo. Joo, poppia, pop-musiikkia. Hyvä, kyllä. Kiitos sulle. Ja mä kysyn vielä, onko täällä pieni hetki, mä nyt en näe, että Nusrat, moikka. Nusrat ei kuule. Okei. Okay. Joo. No niin. Toi oli vissiin viimeinen pieni hetki. Mä katson, oliko se konsertti. Niinpä oli. Joo. Oli viimeinen dia. Eli meillä oli konsertti. Meillä oli leffa, festarit, teatteri, joo, kyllä. Oliko vaikea? Was it difficult? No, yes. Kerran? Ei. Joo, koska taso, beginner 1, joo, ei. Ei ole tosi vaikea. Ei ole tosi vaikea. Vähän voi olla, joo. Mutta ei paljon. Kyllä.
Joo. No, no niin, sitten nähdään ensi viikolla. Tervetuloa ensi viikolla. Joo. Ja tämä vapaa-aika ja harrastukset teema jatkuu. Kyllä. Katsotaan muuta teidän kanssa. Joo. Kiitos. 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 Joo, hyvää viikonloppua ja nähdään ensi viikolla. Joo, samoin. Hei hei. Kiitos, samoin. Hei, hei. Moikka. Moi. Moikka.